sitten pikkuhiljaa Lappeenrannan kaupungissa ja matka jatkuu kohti Lappeenrannan satamatoria, jossa tänään on satamasoitapahtuma. Tämä satamasoitapahtuma on puolustusvoiman varusmiessoittokunnan viihdeorkesterin järjestämä tapahtuma, yhteislaulutapahtuma, joka tänä vuonna järjestetään 6 eri paikkakunnalla Suomessa. Tänään on vuorossa siis Lappeenranta. Ohjelmistossa on runsaasti tuttuja kappaleita ihmiselle aina 50-luvulta tähän päivään saakka, joten jokainen varmasti löytää sieltä omia tuttuja mieluisia kappaleita ja voi laulaa niiden mukana. Ei muuta kuin kaikki tervetuloa Lappeenrannan satamatorille. Viihdytään, nautitaan ihanasta aurinkoisesta säästä ja lauletaan bändin kanssa. Soisit kultaseni kissan pentu vai? Milloin saisit unen päästä kiinni polellain? Silittäisin päätäsi ja sievän nöpön nenän. Enkä sua luovuttaisi kenellekään enää. Yeah.
koskaan edes torin häitä. Maailma houkutti pois morsion. Vanhoja poikia viiksikkäitä, mies sekä hylje kumpikin on. Laulaa niin lailla, se täysillä soida taas saa.